Uusi päivä ja on meidän kissojen iltaleikkien aika. Me leikitetään meidän kissat vähintään kerran päivässä ja yleensä se on ennen iltaruokaa. Otso toimiikin tarkkana vahtina, sillä hän tulee muistuttamaan meitä siitä, että on leikkien aika, koska hänellä on nälkä. Viljamilla oli tänään vähän hitaampi lähtö leikkeihin, ja kun hän vihdoin pääsi liikkeelle, Otso jostain syystä meni Viljamin hyllylle. Sillä välin Nasu oli löytänytkin punaisen hiiren lelulaatikosta ja väänsi tämän kanssa täällä. Hiiren painimisen jälkeen olikin loistava hetki vaania lelulaatikosta, tyhjää onkin vapaa. Seuraavaksi päästiinkin Nasun kanssa höyhenlelujen pariin, ja tällä leikittiinkin jokaisen kissan kanssa. Riippumatot ovatkin muodostuneet loistavaksi paikaksi vaania leluja ja leikkiä ylipäätänsä. Kun jo ehdin ajatella, että Otso on ehtinyt väsymään tähän leikkihetkeen, löysin hänet punaisen hiiren kanssa ja hiiri on valitettavasti siinä tilassa, että se on tuhottu. Leikkihetki tuli siis päätökseen ja me haudattiin hiiri roskikseen yhdessä. Mistähän me löydettäisiin samanlainen uusi punainen hiiri?